Kiitos, kiitos, hyvä yleisöni, ja tervetuloa virtuaaliseen Sotungin lukioon. Kun opiskellaan etänä, on tekstipohjaisissa oppimisympäristöissä keskeinen ongelma sosiaalisuuden puute. Tähän me Sotungin lukiossa olemme nyt etsineet pedagogisia ratkaisuja, jotka olisivat käyttökelpoisia virtuaalimaailmoissa. Olemme käyttäneet työskentelyalustanamme virtuaalimaailmaa nimeltä Second Life. Virtuaalimaailmoissa opettaja ja opiskelijat voivat kohdata lähiopetustilanteessa, vaikka työskentelevätkin etänä. Tämä on palvellut sosiaalisia tarpeitamme varsin mukavasti ja on oman kokemuksemme mukaan synnyttänyt myös aivan uudenlaista yhteisöllisyyttä. Viestintä sujuu joko tavalliseen tapaan juttelemalla tai toinen toisiamme chattimällä. Tässäkin videossa näyttöruutumme oikeassa reunassa näkyy tuo chatti-ikkuna. Minä, Marianne ja Esko olemme parhaillaan kokoontuneena virtuaalisen videonäytön äärelle. Kun me tässä vieressä ja aivan lähellä seisoskelemme, näyttö vaikuttaa meistä kerta kaikkiaan jättiläismäiseltä. Laitan kohta ruudulle pyörimään luentovideoni hermosolun toiminnasta. Kun tuo oli lepojännite, niin seuraavassa kuvassa toimintajännite on toisaalta nimeltään hermoimpulssi. Impulssin synty perustuu natriumkanavien ja kaliumkanavien toimintaan. Meidän elimistössämme on hyvin... Tässä varmaankin tuli jo jonkinlainen käsitys siitä, miten vaikkapa YouTubessa olevat videot täällä opetuskäyttöön luontuvat. Yhtä hyvin näyttöön voisi parilla hiiren klikkauksella vaihtaa vaikkapa tekstidokumentin tai PowerPoint-esityksen. Tiedostot linkitetään useimmiten näyttöön netistä, videot kätevimmin juuri YouTubesta, mutta jos tiedostot ovat riittävän pieniä, ne voi kyllä tallentaa myös omaan virtuaaliseen tiedostomatkalaukkuunsa. Kyseisestä matkalaukustani, virallisemmin inventorista, minä tämänkin videonäytön tähän eteemme sipaisin. Me täällä Sotungissa olemme panostaneet erityisesti yhteisiin kokoontumispaikkoihin. Tässäkin meillä on tällainen pieni aukio, johon on koottu muutamia teleport-linkkeinä toimivia kuvatauluja. Niitä klikkaamalla voi kätevästi siirtyä muihin Second Lifeissa tarjolla oleviin kohteisiin. Myös ihan esteettisistä syistä paikalle on asetettu pieni hattivatti-esiintymä eteläsuomalaisessa lehdossa. Tuolla taustalla hämöttää oma keskiaikainen linnamme. Sen edessä, näiden kinosten takana piilossa, on luistin rata. Radalla opettajakuntamme vietti tänä vuonna pikkujoulujuhlansa rusetti luistellen. Todennäköisesti nämä olivat maailman ensimmäiset opettajien virtuaaliset pikkujoulut. Aivan tässä torin vieressä on puu, johon olemme rakentaneet majan. Ja siellä sijaitseekin biologian kielistudio. Tältä meidän kielistudiomme sitten näyttää. Pedagogisena työkaluna toimii vanha putkiradio. Siihen on jemmattu hieman drilliharjoituksia lukion biologian keskeisimmistä oppisisällöistä. Tervetuloa biologian kielistudioon. Opiskelemme tänään keskeisiä biologisia kielioppirakenteita drilliharjoituksina. Lausun jokaisen drillin kahteen kertaan. Jälkimmäisellä kerralla sinun tulee toistaa drilli mukana. On kasvikunnan luokittelu eräistä. Luonteeltaan vain vesitalous peräistä. On kasvikunnan luokittelu eräistä. Luonteeltaan vain vesitalous peräistä. Ja... Seuraavaksi me lennämme täältä puustamme paikkaan, jota meillä on tapana kutsua tötteröksi.
Lennähdämme kuitenkin ensin teleport-linkin äärelle, niin näet tarkemmin, millä tavalla nämä oikein toimivat. Ensimmäiseksi teleporttaudun minä, sitten Marianne ja viimeisenä tulee Esko. Siirrymme virtuaaliseen reaalimaailmaan, joka sekin on aika hauska ilmiö. Seisomme nyt keskellä talvista metsämaisemaa. Ainakin Photosynthesis-nimisen sovelluksen avulla voi kännykkäkameralla ottaa vaivattomasti pallopanoraamoja. Niitä voi Second Lifeissa sitten käyttää vaikka nyt tällaisen tötterön tapetoimiseen. Sama menetelmä toimii, jos rakentaa suuren ja onton pallonmuotoisen tilan. Itse kun olen biologian opettaja, voisi vaikkapa erilaisten metsä- ja suotyyppien opettaminen sujua tähän tapaan etänä kuivin jaloin niissä vierailemalla. Valitsin vahingossa nyt vain tähän omaan tallenteeseeni sen verran alhaisen resoluution, että tästä tuli tällä kertaa vähän epäterävä. Näytän vielä lopuksi, että missä tämä oikeasti sijaitsee tämä meidän tötterömme. Se leijailee Sotungin saaren taivaalla niin, että eipä sitä alhaalta päin kukaan huomaakaan. Kiitoksia sinulle mukana olostasi ja hyvää jatkoa.